Koska? Joo, mä oon jo matkalla. Joo, mä teen just nyt. Joo. Missä helvetissä mä oon? Ai saatana. Otammeko hänet kyytiin? Otetaan vaan. Ei hän kovin vaaralliselta näytä. Hei! Ootteko sä menossa Hervannaan? Mun pitäis päästä sinne, jo on aika myöhässä. Olemme menossa. Hyppää kyytiin. Kiitos. Autuaat ja oot halukkaita. Yeah, baby. Jätä huoli huomisesta. Pääset illalla ilohon taakse taivaan 9 ylle kaaren 10. Joo. Kiitos. Vyöt kiinni. Nyt mennään. Wow. Ja missä me ollaan? Tästä sinun pitää kävellä, sillä me jäämme tähän töihin. Suunta on tuo. Polkua pitkin pääset Hervantaan. Okei, kiitos. Muista varoa Hervannan hirviötä. Tön, tön, tön. Okei. Liioin maa sinua lemmin, luontoasi ja lapsiasi, vaan on aikani erota, heittää jo ikihyvästit. Okei. Kiitos kyydistä. Hyvää työtä. Puhelin. Halo? Joo, en ehti enää. Olen eksynyt. En tiedä mistä lähdin. Mistään ei tule mitään. Siinä taas. Tarha pöllöse oksallansa, hiljaa istuskeli. Se oli niin viisas, koska hän oli niin hiljaa ja Suomessa sekin jo piisas.